Teknopoliksen kanssa parasta yhteistyössä on sujuvuus, mutkattomuus ja erittäin mukava asiakaspalvelu. Mä oon Ruoholan Juri, Tomra Oyn toimitusjohtaja. Me tarjotaan meidän asiakkaille pullonpalautusratkaisuja, joilla kierrätetään käytettyjä tölkkejä, pulloja ja niitä kierretään Suomessa noin 2,2 miljardia. Todettiin se, että me tarvitaan uudet nykyaikaiset tilat, missä huomioidaan vastuullisuus erityisesti, koska se on meidän yksi tärkeimpiä strategisia tavoitteita. Se, miksi me valittiin Teknopolis ja Aviapoliksen kampus, johtui siitä, että me haluttiin, että se paikka, mihin me sijoitutaan, on helppoa meidän työntekijöille ja helppoa meidän asiakkaille. Ja tässä kampuksessa on hyvä, että täällä on erittäin hyvä ruokala, hyvät kuntoilumahdollisuudet, kokousmahdollisuudet. Ja tämä sijainti on ihan loistava, että tänne pääsee pyörällä, junalla, taksilla, autolla helposti. Ja julkinen liikenne tähän alueelle toimii ja tähän tilaan toimii tosi hyvin. Täällä meidän toimistossa vastuullisia ratkaisuja on muun muassa automaattivalot, työpöydät, puuseinät ja sitten meillä on erilaisia kierrätettäviä materiaaleja, mitä me ollaan käytetty hyväksi täällä toimistossa. Vastuullisuus merkitsee Teknopolikselle tehokkaampia neliöitä, älykästä toimitilasuunnittelua sekä enemmän yhteiskäyttöisiä palveluita. Vastuullisuustemme perusta on mahdollistaa vastuullisuus ja vastuulliset valinnat kaiken kokoisille asiakkaille. Aviapoliksen kampus on LEED-ympäristösertifioitu, käyttää hiilineutraalia energiaa sekä lisäksi käytössä on energiatehokkuutta optimoiva älykäs hallintajärjestelmä. Teknopoliksen vastuullisuustavoitteet ja teot tukee Tomraa pääsemään meidän strategisiin tavoitteisiin, joissa yksi tärkeimpiä on hiilineutraalisuus 2030. Me onnistuttiin erittäin hyvin suunnittelussa ja toteutuksessa käyttämään ne materiaalit, mitä täällä jo oli, joten uuden materiaalin käyttö oli tosi minimissä. Teknopolis auttoi meitä tämän työympäristön suunnittelussa seuraavalla tavalla, eli me tehtiin yhdessä meidän tavoiteasetanta, sitten auttoi meitä suunnittelemaan tämän ympäristön tänne ja sitten myös toteuttamaan. Eli me saatiin avaimet käteen ratkaisu täältä Teknopolikselta. Me suositellaan Teknopolista niille yrityksille, ketkä haluaa sujuvaa, helppoa ja vastuullista palvelua.